mitä mä haluaisin lähteä tekemään, niin tästä hyvän elämän, toisaalta ajatusten avaamisen kysymyksestä käsin suhteessa kokonaisuuksissa elämiseen, niin mä haluaisin lähteä siihen seuraavalla tavalla, että vuonna 1973 niin oli tällainen tilanne, että mä olin toisen vuoden opiskelija ja sitten Helsingin yliopistolla, mutta mä olin siellä sitten semmoisena logiikan laskuharjoitusassistenttina ja olin hirveän ylpeä tästä ja tämän seurauksena sitten vähän niin kuin palloilin siellä filosofian laitoksella enemmän kuin mitä toisen vuoden opiskelijat lähtökohtaisesti siellä palloili. No, Helsingin yliopiston filosofian laitoksella silloin oli 2 tällaista megaprofessoria. Siellä oli hienoja professoreita, mutta siellä oli 2 megaprofessoria. Toinen oli akateemikko Georg von Wright, joka oli Wittgensteinin seuraaja ollut Cambridgeissa, joka oli tällainen suomenruotsalainen ikään kuin, tällaisen sivistyneen intellektualismin niin kuin mega-ilmentymä. Ja sitten hänen tähtioppilaansa professori Jaakko Hintikka, joka oli Suomen Akatemian vakinaisesti nimitetty tutkijaprofessori ja samanaikaisesti Stanfordin yliopiston filosofian professori. No sitten professori Hintikalla oli hyvin tällainen sosiaalinen lähestymistapa filosofian tekemiseen ja tieteen tekemiseen, minkä heijastumana sitten oli tilanne se, että hänellä aina oli tällainen tutkimusryhmä. No sitten mä olisin käytävällä ja sitten professori Hintikka siinä tulee ja yrittää mennä yhteen huoneeseen, mutta se huone onkin lukossa. Ja sitten hän siinä sanoi jotakin, että pahus. Ja hän on selvästi harmissaan, kun hän ei päässyt siihen huoneeseen. Sitten kun mä seison siinä, hän kysyy multa, että tiedätkö missä Giitta on, jonka huone se oli. Mä sanoin, että no mun tietääkseni Giitta on siellä filosofian maailman kongressissa, niin kuin aika moni muukin on, joka silloin oli semmoinen Varnassa, niin sellainen filosofian maailman kongressi. No sitten professori Hintikka siinä sanoi, että tämä on kyllä tosi harmi, että mitä mä nyt tässä oikein teen. Hän oli semmoinen käsikirjoitus kädessä. Ja mitä silloin tehtiin oli, että kun ihmiset teki tieteellisiä artikkeleita tai tieteellisiä tekstejä ylipäätänsä, niin kirjoitettiin fyysisesti jokainen sivu niin kirjoituskoneella. Ja sitten kun se oli kirjoitettu puhtaaksi, niin sitten sitä muokattiin siten, että siihen tehtiin korjauksia ja se piti kirjoittaa taas uudestaan. Ja se oli aika tällaista niin raskasta hommaa. No hänellä on siis tämmöinen käsikirjoitus, missä on sitten korjauksia. Ja sitten hän sanoi, että miten mä nyt saan tämän puhtaaksi, tämän käsikirjoituksen, kun pitäisi saada välttämättä tämä puhtaaksi. Koska nämä hänen apurinsa olikin nyt menneet sinne filosofian maailmankongressiin, ja myöskin tämä Giitta, jonka se piti kirjoittaa. No sitten mä sanoin siinä, että no kyllä mä voin tuon puhtaaksi kirjoittaa. No en mä nyt mikään siis, mä oon paras konekirjoittaja ole, enkä silloinkaan ollut, mutta mä nyt ajattelin, että kyllä mä nyt voin kirjoittaa, musta se olisi aika hieno kirjoittaa, että musta se olisi suorastaan niin kunnia kirjoittaa. Itse asiassa musta niin mahtavan mielenkiintoista kirjoittaa, siis nähdä se, että miten tällainen huippuajattelija työstää jotakin tekstiä, se on tavattoman mielenkiintoista, mä ajattelin. No, professori Hintikka oli erittäin hämmästynyt tästä. Että hän oli ehkä nähnyt mut siinä käytävällä ja että voisit tosiaan kirjoittaa, että joo, kyllä mä voin sen kirjoittaa, minulla se pitäisi olla. Ja no sitten mä sen kirjoitin. Että voisi sanoa näin, että siinä niin kuin lähti joku juttu niin kuin tietyllä tavalla niin kuin käyntiin. Siis, mutta se lähti tietenkin aika sellainen niin kuin pikkuhiljaa. Että siis voisi sanoa näin, että jos jääkiekkosanastossa puhutaan, niin jos tulee avausmaali, niin tämä pannaan niin kuin merkille, koska siinä kulttuurin ympäristössä avausmaali on määritelty siten, että ihmiset sen niin kuin tyhmemmätkin huomaa. Nyt voisi kuitenkin olla näin, että kun sulla on elävä elämä meneillään, niin voikin syntyä niin kuin ihan ratkaiseva avausmaali. Mutta ei siellä soi mitään niin kuin summereita. Ja tämän takia niin se voi oikein olla, että sä et saakaan kiinni siitä, mikä itse asiassa olisi ollut siis se avausmaali. Minkä jälkeen sitten
niin pikkuhiljaa siinä niin kuin sitä mukaan nyt sitten toisetkin asiat lähteekin toteutumaan. Siis yksi tämmöinen piirre tässä mun kevään luentosarjassa on ollut nyt useamman vuoden ajan jo se, että täällä on ihmisiä, jotka eivät suorita tätä kurssia johtuen esimerkiksi siitä, että hän on jo suorittanut tämän kurssin esimerkiksi 2 kertaa. Ja tämä henkilö siitä huolimatta onkin täällä kurssilla, niin esimerkiksi silloin tällöin. Ja no jotkut on useamminkin, mutta joku voi olla täällä silloin tällöin. Voi sanoa, että minkä takia joku olisi niin kuin jollakin kurssilla, nyt esimerkiksi joka on suorittanut jo niin kuin 2 kertaa, niin siellä niin kuin palloilemassa nyt sitten vielä esimerkiksi vaikkapa niin kuin 3. kertaa tai 4. kertaa. Niin voisi sanoa näin, että no ehkä sen takia, että tämä henkilö on huomannut, että hän pystyykin sen aasalin tilanteessa niin jotenkin pääsemään eteenpäin omissa ajatuksissaan siitä tilanteesta käsin, missä hän nyt on. Joka tilanne, missä hän nyt on eri tilanne kuin missä hän oli esimerkiksi 2 vuotta sitten ollessaan tässä salissa niin maaliskuussa. Ja tämä henkilö onkin ottanut tämmöisen tietynlaisen ikään kuin tekniikan käyttöön. Kenties suostaan nimennyt se jollakin tavalla. Siis niin, että hän haluaa saattaa ajatteluaan liikkeeseen. Myöskin semmoiselta osin, kun se on vähemmän ilmeistä, että mihin se lähtee sitten pikkuhiljaa siinä liukumaan se ajattelu. Et huomaatkaa, että se on hieno juttu, jos sä pystyt jo ennakolta tietämään, että kun sä ajattelet joku kokonaisuudet läpi, niin sitten joku lopputulema X. Mutta voihan olla näin, että se sun ajattelusi joiltakin toisin osin onkin sellaista, että sun täytyy ikään kuin saattaa se jokin momentti käyntiin, ja sitten pikkuhiljaa lähtee jotakin esiin rakentumaan. Mä sanon tämän Heikka vähän toisaalta tavalla seuraavasti, että jos me ajatellaan nyt tilannetta niin tämän rakennuksen ulkopuolella, niin siellä on sellaisia niin kuin kevään merkkejä. Ja kevään merkit siellä niin kuin pikkuhiljaa jotenkin on tullut. Tässä mennään 2 viikkoa eteenpäin, 3 viikkoa eteenpäin, niin ne kevään merkit sieltä niin kuin vahvistuu siinä niin kuin pikkuhiljaa. Ja sitten jossakin vaiheessa, mitä tulee tapahtumaan, on, että täällä on ihan uskomattoman vihreät joka puolella. Se on aivan erityisellä helakalla, hehkuvalla tavalla, joka on Suomen kevään yksi tällainen erityisyys, siis tällainen niin kuin hehkuva vihreys, joka sieltä yhtäkkiä sitten tulee, kun se on pikkuhiljaa kaiken näköistä niin kuin tapahtunut. Ja voisi sanoa näin, että sulla voi olla joku tyyppi, joka vaikka, nyt jos mä palaan siihen professori Hintikka esimerkkiin, niin tarjoutuu kirjoittamaan jonkun käsikirjoituksen, sitten puhtaasti kirjoittamaan jonkun käsikirjoituksen, sitten tämä johtaa nyt sitten johonkin varmaan sitten semmoiseen yhteyteen, mitä ei ollut vielä olemassa ennen kuin tämä tapahtui. Minkä seurauksena sitten, jos käy niin kuin siinä kävi, että siinä professori Hintikan tutkimusryhmässä niin vapautuikin sitten yllättäen, niin tämmöinen tutkimusapulaisen paikka, niin hän ehdotti professori Hintikka mulle, että olisit sä Esa kiinnostunut tulemaan tähän mulle niin tutkimusapulaiseksi. Ja edelleen sitten, kun mä olin tullut siihen tutkimusapulaiseksi, sitten kului vähän aikaa, niin tämä professori Hintikan henkilökohtainen tutkimusassistentti siirtyi myöskin yllättäen pois siitä, että se vapautui se paikka myöskin. Ja musta tuli sitten professori Hintikan henkilökohtainen tutkimusassistentti. Että hommat voi niin kuin sillai aika jännästi lähteä kasvamaan. Ja nyt tämä, että hommat voi lähteä kasvamaan ikään kuin pikkuhiljaa ja ikään kuin sitä mukaan. Varmaan sitten sitä edesauttaa se, että jos henkilö on herkkänä niihin tilanteisiin nähden, mitä siinä nyt sitten kulloinkin on kohdalla. Josta siis osa varmaan on sellaisia, että ikään kuin tyhmempikin huomaa, että se on nyt joku merkittävä hetki kohdalla, mutta välttämättä ei. Siis tässä suhteessa siis sellainen, voisiko sanoa, pienten askelten tekniikka yhdistyneenä herkkyyteen, niin voisi oikeastaan luvata hyvän elämän tai paremman elämän teeman osalta aika paljonkin. Jos ajattelee pienten askelten tekniikka, siis ajatelkaa se näin, että kun joku henkilö juo vaikka viinilasin, niin hänhän voisi ajatella sen viinilasin juomisen suhteessa vesilasin juomiseen siten, että kun hän juo 1 viinilasin, niin hän myöskin juo 1 vesilasin.
ja että henkilö voisi ikään kuin virittää tämmöisen ajatuksen. Ja suorastaan siis ihan nuorella iällä. Nyt jos henkilö virittää jonkun ajatuksen nuorella iällä ja lähtee sitten toteuttamaan sitä, niin kasvaa todennäköisesti, että hän pystyy pitämään siitä kiinni, koska se ikään kuin muodostuu osaksi hänen kokonaistyyliään. Että hän niin kuin elää tietyissä kokonaisuuksissa, jossakin juhlan kokonaisuuksissa, toisin kuin joku toinen elää, koska hän on tämmöisestä ajatuksesta käsin siinä juhlan kokonaisuudesta, kun hän juo niin kuin viinilasi, juo myöskin vesilasi. Tai suorastaan sanotaan vielä jyrkemmin tämä. Kuvitellaan, että sä oot miespuolinen henkilö ja sit sä avaat oluttölkin kotona. Nyt kun sä oot avannut, jos sä oot miespuolinen henkilö oluttölkin kotona, niin on erittäin todennäköistä, että sä juot sen tölkin. Et siis harvempi tekee niin, että niinku avaa oluttölkin, vetää muutaman kulauksen siitä ja pistää takaisin sen sinne jääkaappiin, koska se niinku väljehtyy siellä. Ja vielä harvempi tekee niin, että juo osan siitä oluttölkistä ja sitten sen jälkeen kaataa loput veskiin. Ja et hyvin harva tekee näin, tuommoinen suomalainen jaska. Ja minkä takia harva tekee näin, no siihen menee hyvää tavaraa hukkaa, jos sä kaadat sen niinku kaljan veskiin, sitäkin huolimatta, että ilmeisesti sinnehän se päätyy joka tapauksessa. Mutta nythän voisi kuvitella, että tästä niin pikkuhiljaa katso, että sä pikkasen ajattelet näitä asioita siinä mielessä systeemiajattelun kautta, että sä paat merkille semmoisen pointin, että asiat kerääntyy. Ja sitten kun ne kerääntyy, sä et välttämättä huomaa, että kuinka isoksi joku varasto sinne pikkuhiljaa alkaa sitten muodostua. Ja tämän takia sinne voi sitten oikeastaan syntyäkin semmoisia tilanteita, että tulee joku niin kuin piripinta. Oikeastaan aika yllättäenkin niin, että sitten yhtäkkiä koko tilanne muuttuukin laadullisesti, kun se joku tietty varasto nyt sitten täyttyikin, niin siinä pikkuhiljaa. Tämä maailma on siis sellainen, missä jos me ajattelemme toisaalta siis kokonaisuuksissa elämistä, toisaalta ajattelemme sitä mahdollisuutta, että suuntautumisen tilanteisiin, niin sillä ajatuksella, että tässä on asiat kuitenkin voisi tällä elämän omalla logiikalla niin mennä niin kuin oikeaankin suuntaan. Sen kautta, että pikkuhiljaa tässä pidetään silmällä sitä vaihtoehtoa, niin että kun joku pikkujuttu tässä ilmenee, niin mä tässä sitten pyrin siihen mahdollisuuteen tarttumaan, on se teema, mitä tässä tarkastelemme.